Ympäristöasioihin kiinnitetään kuluttajien piiristä entistä enemmän huomiota. Tosiasiassa huomiota tulisi kiinnittää myös muuhun kuin hiilijalanjälkeen, joka viime päivinä, viime vuosina on ollut se tärkein ympäristövaikutusten mittari. Tutkimustietoa ja erilaisia tilastoja ympäristövaikutuksista ja ympäristöstä on paljon, mutta tutkimustieto ja tilastot on sijaitsevat eri paikoissa, ne on tehty erilaisia lähtökohtia varten ja niistä kokonaiskuvan muodostaminen on yleensä hyvin vaikeaa. Jos katsotaan suomalaista ympäristöä, niin ehkä kriittisimmässä asemassa Suomen kannalta on vesialueet ja meitä ympäröivät merialueet ja niistä Itämeri. Itämeri on kansainvälisestikin tärkeä vesialue, mutta se on myös hyvin saastunut. Erittäin luontainen rahoitusväylä, minkä rahoituksella Itämeren tilaa voidaan tutkia, on Euroopan unionin Central Baltic-ohjelma. Tässä puhumme nyt Food Web-hankkeesta, joka on rahoitettu nimenomaisesti tuolta Central Baltic-ohjelmasta. FoodPep-hankkeen kohderyhmiksi valiutuvat nuoret ja nuoret perheet. Yksinkertaisesti sen vuoksi, että nuorissa perheissä huomion kiinnittäminen ruoan ominaisuuksiin, ruoan lähteisiin, ruoan terveellisyyskysymyksiin on aika vahvaa. Ja toisaalta nuoret 12-15-vuotiaat, he ovat juuri siinä iässä, jolloin ruokaan liittyvät arvot ja asenteet ja toimintamallit kehittyvät. Ja niitä sitten jatketaan aikuisena. Näistä syistä nimenomaan nämä kaksi ryhmää, tai tämä nuori perheryhmä on valiutunut meidän hankkeemme kohteeksi. FoodWeb-hankkeen tavoitteena on yhdistää kaksi eri vastakkaistakin näkökulmaa. Toisaalta ne tulokset ja se tieto, mitä meillä on ruoan tuotannon ympäristövaikutuksista. Eli yksinkertaisesti se, miten päivittäinen lounasannoksemme, miten sen tuotanto vaikuttaa ympäristöön ja kuinka meidän ravitsemuksen huomionoton lisäksi tulisi huomioida myöskin ruoantuotannon ympäristövaikutukset, kun ruokalautasta sen aineksia kokoamme. Ja toinen näkökulma on se, mitä ympäristöriskejä meihin kohdistuu, kun erilaisia Itämeren ympäristöstä tulevia raaka-aineita ruoksi ja valitsemme. FoodPep-hankkeen kaksi tärkeintä tulosten esittämisfoorumia ovat toisaalta sosiaalinen media eli web-sivu, jossa jokainen voi kokeilla erilaisia lounaslautasen rakenteita ja saa samanaikaisesti sitten laskentatiedon siitä, mitkä tämän nimenomaisen lautasen ympäristövaikutukset tai ympäristövaikutukset Itämereen ovat ja toisaalta mitä ympäristöriskejä siihen lautaselle on kertynyt. Toinen tulosten levittämismäylä on näyttelyt, joista ensimmäinen on nyt rakennettu Tarton AHA-tiedekeskukseen. Ja toivottavasti tätä näyttelyä pystymme myöhemmin siirtämään sitten muihin tämän hankkeen osallistujamaihin. AHA-sentterissä on eri tavoin esitelty sitä, kuinka ruoan ympäristövaikutukset muodostuu ja erilaisten osallistavien välineiden kautta pyritään viemään tätä viestiä siinä näyttelyssä vieraileville. Hello, my name is Trinu and I welcome you to Science Center AHA in Estonia, Tartu. The purpose of AHA is to introduce science to everyone using interactive and entertaining methods. AHA first started its activities with a laser show in front of Tartu Observatory on September 1, 1997. This year, we will celebrate AHA's 16th birthday.
Since 1997, over 1.7 million people have visited AHA events. Today, we have two workplaces, the main building in Tartu City Center and 40 Adventure Cinema in Tartu Lounakeskus. AHA's new exhibition, AHA Red Herring, is an outcome of a project called Foodweb. It is carried out by the Central Baltic Interreg 4A program and is financed by European Regional Development Fund. The opening of the exhibition was in the end of May, and since then over 60,000 people have visited us. The aim is to demonstrate relationship between people, food and the environment by using interactive exhibition. For example, did you know that the Baltic Sea is one of the largest inland seas in the world? It is also extremely exposed to damage caused by human activity. Polluted water affects the fish living in Baltic Sea, and when they end up on our dinner plates, the pollution affects us as well. The message we want to send out to the people visiting this exhibition is to be aware of your everyday food choices, because every step in food production and consumption will leave a mark on the environment and on our own health. Hei, olemme Jokioisilta Kuuman koulusta. Kuumaan koulu on pieni 70 oppilaan maalaiskoulu, ja tässä meillä on 6. luokan oppilaat, ja minä olen opettaja Toivo Vainio. Minä olen Laku. Joose. Hubert. Pau. Säde. Pauliina. Kiia. Camilla. Olemme tulleet tänne Tarttoon tutustumaan AHA-tiedekeskukseen Red Herring-näyttelyyn. Ready? Yes. This game shows how the ketchup is made. You have to choose whether you want to grow tomatoes on a field or in a greenhouse. So make your choice. Otetaanko toi? Avomaalla vai? Avomaalla vai? Kasvihuoneessa. Kasvihuoneessa. So here you can see how tomatoes is grown in greenhouse. And in these columns you can see how much energy and water was used. Okay, the next step is to transport the tomatoes into a factory. So you have to choose a smaller or bigger truck. What do you want to do? Otetaanko pieni vai iso rekka? Iso. So now the tomatoes are in the factory, and you can also see how many kilometers the truck drove. It was 75 kilometers from this area. So the next step is to choose the factory. So we'll just push the button here. Now you can see how the tomato paste is made. This will be ketchup later on. So producing tomato paste. Next, the tomato paste has to be transported into another region. So you have to choose a plane, a ship, or again a truck. What do you want to do? Otetaanko rekka, laiva vai lentokone? Lentokone. So now the tomato paste is in ketchup factory, and we use plane to transport the paste. So where's the next step? You can see there. There's the ketchup factory. So they add different spices, different things to the paste to make ketchup. And yeah, producing ketchup, you can see how much energy and water we have already used to make ketchup. So again, you have to choose the ketchup factory because they have to bottle the ketchup. So the next step is to transport the ketchup into stores. So first they went to factory, from factory to wholesale stores. So next one is, can you find it? Where is it? Voila. Yeah. Just push the button. This is transporting the ketchup bottles into your local stores. So now you have to buy the ketchup. So this is the... Yeah? So now you're in the store buying the ketchup. Now you have to choose how do you want to go home. Are you going by foot or with the car? But then, what is more environmental friendly, going on foot or with car? Yeah. So we're walking home with the ketchup.
The final step is to choose whether you want to keep the ketchup in your fridge for a month or for a whole year. So how much do you eat ketchup? Every day or not so much? So. Okay. And you can see the ketchup was in your fridge in a month. So come here, and here you can see how much energy and water we used during this process of making ketchup. So now, if you want to see the different result, then you have to make another choices. So you can start the game all over again. So this is how we make ketchup. World through fish goggles. Put on the fish goggles and experience what it feels like to swim underwater, like a real Baltic Sea fish. Careful, you are not alone here. Can you avoid bumping into others and get to the end successfully? Fish can see pretty well, and most of them see colors too. The only exception are deep sea fish, who don't need color vision. The eyes of fish resemble those of mammals and birds, but the lenses of fish's eye are a lot more spherical. Aging of Baltic Sea. Water bodies, such as seas, are living organisms, and they get older too. This process is called eutrophication. Eutrophication is caused by excessive plant growth and a subsequent decomposites process, which causes oxygen deficiency and decrease in the quality of water, having negative impact on the living environment of fish and other aquatic animals. The speed of eutrophication, or excessive plant growth, depends on several environmental factors, like slow water circulation, water stratification, nutrient pollution, and so on. Contaminants in fish. Toxic substances that are lipid-soluble, like dioxins, PCBs, DDTs, mostly accumulate in certain fattier tissues of fish. These include skin, red muscles along the side, and fattier parts of abdominal area. Heavy metals such as mercury, arsenic, and lead have been found in all dishes of fish. Most toxic substances enter fish through their gills, although the amount of contaminants released to the Baltic Sea has decreased. In many parts of the sea, the dioxin concentration in Baltic herring and salmon is still higher than EU maximum limit. Hei, mennäks tänään kauppaan? Mennään vaan. Okei, okay, katsotaan mitä jääkaapissa on. Meillä on kurkkua, perunoita, maitoa, öljyä ja taisi jotain muuta. Ei varmaan. Ei. Lähdetäänkö? Joo. Mitäs meidän taas piti ostaa? Ainakin suolaa. Ai niin, ja... Öljyä. Tota limppari vaikka illaksi. Joo, ja mä otan täältä leipää. Joo. Mitäs muuta? Meidän pitää ottaa maitoa. Ai niin, ja kurkkua. Pitis meidän ostaa pottuja? Voidaan me. Daily intake. Your task is to choose a hole that most resembles your daily energy requirement and fill it with preferred foods. Use the blocks with pictures of different foods. Blocks are also different sized. Each block corresponds to a certain amount of energy in kilocalories. The bigger the block is, the more energy the food provides. Note that you should fit all your daily meals, breakfast, lunch, and dinner into the hollow. We can obtain different amounts of energy from different foods. Foods that are rich on fat and sugar provide us with the most energy, for example sweets, soda, chips. However, such foods are usually low on fibers, vitamins, and minerals,
Therefore, we should eat them in small quantities, seldom or not at all. Otherwise, we quickly fulfill our daily energetic intake, but don't get the necessary nutrients. No se kaatunneli, missä laitit niin silmille ne linssit. Niin, no mitäs siellä kuva, mitäs se kuvasi niin kun se tunne? Et millä se on se kala ennen kuin mennä siellä vedessä? Niin. No miltä se vaikutti? Oudolta. Vaikealta. Se kun piti laittaa ne lasit päähän mennä siihen, missä on niitä kaloja. Se paikka, missä oli ne isot lasit, laitettiin päähän. Missä mentiin lasit päässä? Just se kalajuttu.